Minun nimeni on Kari Lehtinen ja tarkoitukseni olisi tänä iltana käydä läpi vähän Kauko Lehtisen elämää ja tutustua hieman hänen taiteeseensa. Kauko syntyi Uudessa Kaupungissa 1.12.25 ja hänen vanhempansa Eero Lehtinen, joka toimi sekatyömiehenä ja teki kaikennäköistä työtä, mitä siihen aikaan saatavissa oli, ja hänen äitinsä Helmi Lehtinen, oma sukua Mäki, teki lähinnä kotona ompelutöitä ja kaiken näköistä, mistä vaan rahaa sitten irtos. Perhe oli ilmeisesti aika vähävarainen ja kaikesta oli tietynlaista puutetta. Kauko sisarukset Liisa ja Ritva, josta tässä kuvassa on nimenomaan Liisa, joka kuoli valitettavasti kauhean nuorena, muutaman vuoden ikäisenä lavantautiin. Ja Ritva taas asui edelleen Uittamolla Turussa. Hän toimi opettajana koko työikänsä. Kun Kauko oli kaksivuotias, niin perhe muutti Turkuun ja asui täällä lähinnä Raunistulassa eri paikoissa, kunnes loppujen lopuksi perhe löysi asunnon Parkkerista, Parkkerin tehtaan asunnon, johon mun mielestäni Kauko ei koskaan muuttanut. Hän oli jo sitten sen verran isompi, mutta Ritva sinne muutti. Eero taas toimi sitten ihan eläkeikänsä asti Parkkerin palveluksessa. Ja he sai sieltä pienen asunnon, joka nyt oli kuitenkin niin kuin sen ajan työläisperheasunnoksi oikeastaan aika mukava. No, tässä seuraavassa diassa sitten nähdään tämä Kaukon tavallaan niin kuin ajautuminen taiteen pariin, niin siinä on nuori Kauko Lehtinen ja sitten tulee taidemuseo, joka oli läpi koko Kaukon aikuisiän, niin se oli hänelle äärettömän tärkeä. Eli tämä koko taidemuseon juttu ja taidemuseon henkilökunta, siellä oli Erik Berg ensin ja sitten tuli muita intendenttejä, niin nämä oli todella tärkeitä Kaukolle. Ja se, mikä hänet sytytti niin kuin tähän taiteeseen, niin oli yllättävä kyllä, niin hyvin vanhoillinen Hjalmar Monsterhjelmin maalaus Metsälampi Kuutamossa, joka on tuossa viimeisenä kuvana. Ja mä en ole sitä niin kuin saanut itselleni selvitetty, että minkä vuoksi tämä oli semmoinen pysäyttävä kuva. Koska tämä on täysin perinteinen, todella hieno maalaus, ei siinä ole mitään, mutta kuitenkin, että Kauko oli hiukan radikaalimpi heti alusta asti, mutta tämä oli se, minkä eteen hän pysähtyi ja tuijotti sitä. Tämä taidemuseosta tuli Kaukolle semmoinen toinen koti, että jos hän kaupungilla sanoi, että täytyy lähteä kotiin, niin se oli ihan yhtä mahdollista, että hän lähti taidemuseoon, kuin että hän tuli sitten perheensä luokse. Ja hän toimi taideyhdistyksen johtokunnan jäsenenä vuodesta 65 vuoteen 95, eli 30 vuotta, ja ostolautakunnan jäsenenä vuoteen 95 asti vuodesta 68, joten mä pidän hiukan isänkin ansioina, että Turun taidemuseon kokoelmat, jotka ovat erittäin korkeatasoiset, niin että hänellä olisi ollut hiukan siinä näppinsä pelissä. Nuorena miehenä Kauko lähti opiskelemaan tai meni kouluun Turun suomalaiseen lyseoon, mutta se ei häntä kiinnostanut tai en tiedä, oliko lukukapasiteetista kiinni, en tiedä mistä johtuu, mutta hän jätti sen kesken ja lähti sitten tämmöisen hammasteknikko-oppiin tänne Kalervo Laineen hammaslaboratorioon. Hän aloitti Turun taideyhdistyksen piirustuskoulun 43, joka oli tietysti ihan tärkeä, mutta sitten vielä musta niin kuin helposti väheksytty oli tämä tämmöinen kuin ABC-piirustuskoulu, joka sisälsi muistaakseni 12 kirjettä ja tämän kesto oli 3 vuotta. Ja siellä oli johtajana oli tämä Unto Pusa ja arvostelijana ja nämä kirjeet, ne nivoutu aina jonkun teeman ympäri. Ja tähän kirjeiden teemaan liittyviä töitä tehtiin sitten kymmenittäin aina. Eli niitä oli paljon, kun ne lähetettiin. Niitä tehtiin mahdollisimman tarkkaan. Ja tässä on esimerkiksi tässä kuvana on
ilmeisesti eläinten luurankoihin liittyvä teema tai eläimiin liittyvä teema, ja tässä on erilaisia eläimien luurankoja, jotka tehtiin. Tämä saman kurssi on käynyt muun muassa Rafael Vardi ja Simo Hannula suomalaisista. Se kesti 3 vuotta tämä kurssi, että se oli suhteellisen pitkä ja hyvinkin vaativa. No, tähän on otettu näitä kurssin teemoja, otettu yksi työ oikeastaan eri teemoista, eli ylhäällä ensin on Kaukon isän ja äidin kuva, joka liittyy ilmeisesti tämmöiseen perheteemaan, koska näitä perheen liittyviä maalauksia siellä on ja ihmisiin liittyviä paljonkin. Ja tämä kuva on sikäli merkillinen, että vaikka se on tehty ihan, siis hän on tehnyt se ihan nuorena, eikä näillä ole mitään kasvonpiirteitä ja mitään, mutta ihmiset, jotka tunsi Helmin ja Eeron, niin tunnistavat heidät heti tästä. Se on niin kuin ihmeellisesti sikäli tehty. No, sitten oli kaiken näköisiä teemoja, pikku tarkkoja perhosen piirtämistä, ja sitten oli tämmöisiä erilaisia liinoja tai kankaita, mitä tehtiin, ja oli, mä en tiedä, liittyykö tämä jotenkin sitten, niin kuin, olisiko tämä ollut joku tämmöinen grafiikan suunnittelu, että tämä olisi joku Tuonensaari, siitä mä tiedän. Sitten oli ornamenttiteemoja, niitä on vaikka kuinka paljon, ja luontoon sitten liittyvä tämmöinen lehtiteema. Ja sitten on henkilökuvateema, mutta tästä mä en tiedä, kuka tämä henkilö on. No, tässä on sitten jonkun sortin romanssi syttynyt, ja siinä on äitini Anja ja Kaukon hääkuva, ja sitten on mun kuvani tuolla ihan pikkusena, ja mulla on se käsitys, että kyllä mä jonkun sortin ylläri olin vanhemmilleni, että ei tuskin se niin kauhean pitkän tähtäimen suunnitelma oli, mutta siihen aikaan oli kyllä niin kuin, oli semmoinen tapa, että jos nyt näin kävi, niin silloin käytiin papin puheilla ja papin aamen sitten siunasi tämän tilanteen, ja mä synnyin 47. Äiti oli Anja Gabriella Ilmanen, ja äidin äiti oli tämmöinen lihakauppias Turun hallissa, ja isä oli korjaamopäällikkönä Saurion verstaalla. Tässä oli vielä semmoinen, että tämä mun isoisäni Niilo, joka tykkäsi munsta hirveästi ja mä olin hänelle kaikki kaikessa, niin Kaukosta hän ei kauheasti välittänyt. Et Kauko oli kuitenkin jonkunnäköinen tämmöinen taiteilijarenttu tai alkava taiteilijarenttu, vaikka hän niin kuin kävi töissä ja ansaitti. Mutta sen sijaan sitten, kun mun isoisäni kuoli aika nuorena ja mun isoäiti ei leskeksi, niin mun isoäitini Ellan ja Kaukon välit oli erittäin lämpimät, ja heillä oli paljon yhteistä ja olivat erittäin paljon tekemisissä toistensa kanssa. Anjalla oli 2 sisarusta, Martti ja Esko, joista Martti on tuossa myöhemminkin tulee vielä esille. Tässä Martti oli nimittäin korjaamopäällikkönä, kun oli teknisenä johtajana Turussa Pyrkiän tehtaalla. No, tässä on sitten isän armeija-ajasta sen verran, että isällä oli nuori perhe, oli pikkuinen karipoika ja sitten Anja täällä Turussa, ja sillä perusteella hän on saanut valita, että hän on voinut suorittaa asepalveluksensa Turussa, mutta kun häneltä sitä kysyttiin, että minne hän haluaa, niin vastaus oli, että mahdollisimman kauas Turusta, jolloin hän suoritti asepalveluksensa Lapin rajavartiostossa. Ja tässä on nyt Kauko sitten, hänellä on jo naamasta tehdyt viikset ja mitä tässä nyt sitten on, ja toisessa kuvassa jonkun paikallisen asukkaan kanssa. Joka tapauksessa niin hän oli siellä sen vuoden, ja me oltiin sitten äidin kanssa, asuttiin mun isovanhempia, eli Ellan ja Niilon luona Puolalan kadulla. Armeijan jälkeen isällä ja äidillä oli aika vaikea saada asunto, sillä oli ilmeisesti asuntotilanne, oli aika huono Turussa. Ja mistä ei tahtonut löytyä, mutta onneksi Kauko korjasi tämmöisen Eero Heinosen hampaat, ja tällä Eero Heinosella oli kauppa Tampereen tien varrella olevassa talossa. Se on tuossa kuvassa. Toi on otettu tosi nykyään, nyt ihan
näinä aikoina, koska mitään vanhaa kuvaa mä en löytänyt. Se kauppa oli tuossa talon alakerras ja asuinhuoneet oli tuolla ylhäällä. Ja koska isänä hampat teki, niin hän sillä tavalla sai järjestetty meille pienen vuokrahuoneen sieltä yläkerrasta. Ja äiti pääsi töihin sitten kaupanmyyjäksi tuohon Heinosen kauppaan. Ja myöhemmin sitten, vaikka asuttiin tuolla, niin Anja sitten sai toisen työpaikan ja hän siirtyi Suomen Kultaseppiin myyjäksi ja oli siellä. Mutta Kauko perusti oman laboratorion aika pian sitten tämän jälkeen, eli 52, Yrjö Lehtisen kanssa, joka Yrjö Lehtinen ei ollut meiltä mitään sukua, mutta laboratorion nimi oli Lehtinen, et Lehtinen. Ja se oli Käsityöläskadulla ja se menestyi oikein hyvin. Tämä työtila, mikä meidän isällä oli täällä Heinosen kaupan yläkerras, oli erittäin vaatimaton ja pieni. Tässä on kuva näkyy tässä oikealla. Ja tämä Jarmon kuva, joka on mun serkkuni, niin mä otin sen tähän näin malliksi ihan sen tähden, koska se on myöskin tuolla ateljekuvan seinällä. Ja meidän isän nämä muotokuvat, ne oli alusta asti tämmöisiä. Ei ne ole koskaan ollut niin kuin valokuvamaisia, vaan ne oli enempikin semmoisia, että ne kuvasi se henkilön luonnetta tai jotenkin, ja aina näistä tunsi sen mallin. Mallin tunsi aina, vaikka ne oli niin kuin tämmöisiä enemmän tai vähemmän naturalistisia nämä kuvat. Täällä Tampereen tiellä, niin työt oli yleensä kauhean pieniä ja omaa kuvia tuli aika paljon. Siis Tampereen tiellä tuli omaa kuvia ja myöhemminkin tuli omaa kuvia. Mä olen niitä tähän esitykseen pistänyt aina sinne tänne näitä hänen tekemiään kuvia. Ja tässä on kolme erilaista kuvaa, jotka nämä on kyllä kaikki tehty siellä Tampereen tiellä. Ja tässä on tämä keskimmäinen on tämmöinen lyijykynäpiirros, joka on varmasti vanhin näistä. Ja sitten kaikkein merkityksellisin on tämä oikeanpuoleinen niin sanottu vihreä omakuva, joka oli siinä mielessä hirveän tärkeä, että tämän nähtyään Otto Mäkilä, joka oli sitten ihan kuolemansa asti meidän isän erittäin hyvä ystävä ja läheinen, erittäin läheinen hänelle, niin kutsui Kaukon nuorimpana tämmöisen yhdeksän ryhmän, jonka Otto Mäkilä perusti 51. Ja se oli vähän niin kuin, se oli niin kuin aikamoinen tämmöinen, ehkä liikaa on sanonut kunnianosoitus, mutta luottamuksen osoitus kuitenkin Kaukoa kohtaan. Sillä nämä muut tekijät oli niin kuin vanhoja tekijöitä ja tunnettuja tekijöitä täällä Turun seudulla. Siihen yhdeksän ryhmään kuului nimittäin Kalle Eskola, Otso Karpakka, Edvin Lydén, Viljo Ranta, Anna-Liisa Riikkala, Hilkka Toivola, Laila Säilä, Harri Henriksson ja Kauko sitten nuorimpana jäsenä ja tietysti niin kuin koko, voisiko sanoa koko porukan tärkeimpänä just Otto Mäkilä, joka tämän perustikin. Täällä Tampereen tiellä niin työt oli yleensä kauhean pieniä ja oma kuvia tuli aika. No tässä on edelleen sitten kuvia, jotka on tehty siellä Tampereen tiellä ja siinä on Juhani, joka ei varmaan ollut mun serkkuni, mutta oli jotenkin tuttu, en mä tiedä. Ja sitten mun kuvani on tuossa keskellä, tämmöinen hiilipiirros ja sitten hänen äitinsä Helmin kuvaa, joka on erittäin hyvin hänen luonnettaan niin kuin kuvaava. Eli se kertoo niin kuin paljon paljon muutakin kuin ulkonäön. No tässä on edelleen sitten kuvia, jotka on tehty siellä Tampereen tiellä ja siinä on Juhani, joka ei varmaan ollut mun serkkuni, mutta oli jotenkin tuttu, en mä tiedä. Ja sitten mun kuvani on tuossa keskellä, tämmöinen hiilipiirros ja sitten hänen äitinsä Helmin kuvaa, joka on erittäin hyvin hänen luonnettaan niin kuin kuvaava. Eli
se kertoo niin kuin paljon paljon muutakin kuin ulkonäön. Ja meidän isä oli semmoinen, että häneltä on tilattu vaan ainoastaan yksi muotokuvaa. Ja se oli tämmöinen turkulainen leipomoliikkeen pitäjä Smant, joka sen tilasi. Ja hän ei ollut ilmeisesti siihen kuvansa ollenkaan tyytyväinen. Ja se oli vähän niin kuin tätä, ilmeisesti vähän niin kuin tätä luokkaa kuin tämä ensimmäinen kuva, tämä Juhanin kuva. No tässä on sitten yksi poikkeus näihin pieniin kuviin, joita siellä Tampereen tiellä tehtiin, niin tämä on ehkä merkittävin tai onkin varmaan merkittävin kuva Tampereen tiellä tehdyistä. Tämä on vähän suurempi, nimeltään suuri asetelma. Ja jos me nyt tätä asetelmaa katsotaan, niin jollakin tavalla tuntuu, että siinä on kaikki vähän pielessä, että eihän asetelmia tol tavalla tehdä. Se on kauhean hajanainen. Yleensä asetelma asetetaan, voisiko käyttää tämmöistä sanaa kuin sirosti nämä esineet, ja ne on yleensä niin kuin lähekkäin toisiaan, ja sitten on joku tämmöinen liina, joka, tai mikä tahansa nyt kaappi, tai joku, joka niin kuin suuntaa katsen tähän keskiössä olevaan tähän asetelmaan, niin tämä on laitettu ihan niin kuin toisella tavalla, eli nämä on huiski haiskin siinä pöydällä, miten sattuu lähinnä, ja ei mitenkään kauniisti aseteltu, mutta jos tässä rupeaa katsomaan ja tarkemmin tätä tutkiskelee, niin huomaa, että oikeastaan mitään siinä ei voi muuttaa. Eli se menettää heti niin kuin, se menettää kaiken, että siirret mitä tahansa tässä pöydällä, niin sen niin kuin sommittelu kaatuu siihen. No tämä Kaukon hammaslaboratorion myynti mahdollisti sen, että he saattoi ostaa ensimmäisen oman asunnon, joka oli täällä Korkeavuoren katu 2, ja on tässä kuvassa olevat edes olevien rappusten vieressä olevat 3 ikkunaa yläkerrassa. Ja sitten mikä tärkeää, niin siinä rappusten vieressä alakerrassa oli kasvimaa, eli siinä oli Kauko laittanut tämmöiset lavat, joihin hän voi istuttaa sitten kukkasiin. Ja tämä on niin kuin erittäin entelevä tai oikeastaan erittäin tärkeä hänellä, koska hän on intohimoinen tämmöinen niin sanottu kotipuutarhuri. Se oli hänelle erittäin tärkeä tämmöinen kasvimaa. Ja se olikin koko taloyhtiö hienoin. Siellä oli toisillakin oli, mutta ne oli huonosti hoidettu. Ja tämä oli erinomaisesti hoidettu, tämä kasvimaa. Ja sen laboratorion myynnin seurauksena hän pystyi myöskin ryhtymään vapaaksi taiteilijaksi, eli hän ei ollut enää töissä, ja Anja sitten hoiteli niin kuin perheen taloustulot siinä alkuvaiheessa, eli hän oli Suomen kultaseppis edelleen myyjänä ja piti huolta sitten siitä, että leivän päälle riitti myöskin voita. Ja tämä oli niin kuin lasten kannalta varsin mielenkiintoinen ja mukava talo, oikeastaan ihanteellinen lapsille. Et tässä oli kaiken näköisiä kellarikäytäviä, missä lapset saattoi piilotella ja muuta, mutta ennen kaikkea niin tässä ihan talon takana oli vankilan Kakolan aita, joka oli tämmöinen verkkoaita, ja me saatiin aina tässä meidän taloyhtiössä oli tämmöinen sorvaamo, josta saatiin tämmöiset metallipihdit aina lainaksi. Mä en tiedä, mitä varten me ne pyydettiin. Mutta ei koskaan kerrottu, että silmä leikattiin aina tähän verkkoaitaan, niin leikattiin reikä ja käytiin leikkimässä siellä vankilan puolella. Ja aika usein siellä oli myöskin tämmöisiä luottovankeja, jotka tykkäs kauheasti lapsista ja varsinkin talvisaika, jota lumisota ja muuta. Mutta se oli niinku semmoinen oikein jännittävä paikka. No sitten täällä meidän taloyhtiössä, niin siellä oli hyvin erikoisia asukkaita. Tämähän oli semmoinen köyhien, tämä Portsa, niin oli tämmöinen köyhien niin kuin asuinalue Turus. Ja siellä oli hyvin erilaisia ihmisiä, hyvin pieniä nämä kellarikerroksen asunnot, oli yleensä yhden huoneen asunto. Ja meidän isä joutui jostain syystä siellä niin isännöitsijäksi. En mä ymmärrä minkä tähden, mutta joka tapauksessa hän oli isännöitsijä. Ja yhtenä sunnuntai-aamuna, niin 5 aikaa aamulla, tuli tämmöinen, nyt uskaltaa sanoa varmaan nimenkin, niin Saarnion täti tuli tämmöisestä kellarikerroksen asunnosta. Ja tuli sanomaan, että kuulkaa sisännöitsijä, että teidän on nyt heti tultava kuuntelemaan hänen huoneeseen, että hänen seinän takaa keitetään viinaa.
Ja meidän isä sitten kysyi häneltä Saarniolta, että mitä sieltä seinän takaa sitten oikein kuuluu, niin Saarnio sanoi, että Saarnion täti sanoi, että ei sieltä kuulu mitään, että siitä hän just tietää, että siellä viinaa keitetään. Eli se oli tämmöisiä asuntoja. Ja toinen juttu, joka myöskin liittyy tähän, niin oli taas lasten kannalta poiketa hiukan asiasta, niin täällä oli, meillä oli talonmiehenä semmoinen, se oli joku Pohjonen tai Pohjola tai joku tämmöinen, joka oli hirmuisen, tai muistetaan ainakin, että oli hirmuisen kiukkunen lapsille. Eli piti lapsista kovaa jöötä ja me ei oikein uskallettu mitään sanoa hänelle, niin sitten tässä samassa talossa asui semmoinen toinen Lehtinen, joka ei ollut meillä mitään sukuja. Tämä Lehtisen kepari ja minä, niin keksittiin semmoinen kosto sillä talonmiehille, että miehelle, että hernet oli hirveän halpoin, niin ostettiin valtava määrä herneitä sit kaupasta, joka oli siinä meidän taloyhtiössä, ja kylvettiin niitä sinne pihalle. Ja pulut söi niitä herneitä, siellä oli valtavasti puluja aina, ja ne meni tuonne ikkunan yläpuolella olevalla tuommoisella niin kuin räystäs listalle istumaan. Ja ilmeisesti niin meni sitten vatsat sekaisin ja sitten ne kakki noi seinät täyteen kaikki. Ja se oli meidän kosto täällä talonmiehelle, että se nyt oli sikäli huono kosto, että talonmies ei koskaan saanut tietää, että hänellä oli kostettu. Mutta me saatiin ainakin lasten kanssa hyvä mieli, että saatiin kostettu tämä asia. No täällä meidän isä sai sitten ensimmäisen oikea ateljeen. Ei se valtava suuri ollut se ateljee, koska siihen aikaan niin huoneet oli kauhean pieniä, mutta isä rakensi niin kuin tämmöisen liukuoveen siihen meidän olohuoneen ja tämän ateljeen väliin, ja se liukuovi voitiin vetää sitten sivuun, niin silloin tuli vähän enempi etäisyyttä siihen, mutta tämä oli niin kuin kuitenkin ensimmäinen niin kuin semmoinen ateljee, jonne hän saattoi mennä ja laittaa ovet kiinni, ja se oli pelkästään vaan tätä maalaamista varten, että sinne ei oikeastaan muilla ollut mitään asiaa. No tässä on sitten toinen asetelma. Siellä oli aikaisemmin se suuri asetelma ja tässä on nyt tämmöinen avattu kirja-asetelma. Ja tämä on nyt jo aika perinteinen asetelma verrattuna siihen ensimmäiseen. Tässähän niin kuin, jos katsotaan niin nämä liinat täältä sivuilta, niin ne niin kuin tavallaan vie silmän tuohon auki olevan kirjaan ja sitten näihin hedelmiin, mitkä siinä edessä oli. Ja tämä on niin kuin perinteinen asetelma. Ja kirja, joka siinä on avattuna, on Picasso kirja, ja se ei sattumalta ollut, koska Picasso oli meidän isän yksi näistä suurista ihanteista, että tämä oli vähän niin kuin kunnianosoitus omaas Picassolle, että siinä mielessä tämä. Ja sitten tämä työ, joka tässä on, tämä avattu kirja, niin se on sen omista hammasteknikko Ristovaro, joka oli samaan aikaan meidän isän kanssa, niin täällä Kalervo Laineen hammasteknikkoliikkeessä töissä. Ja tämä Ristovaro oli oikeastaan ensimmäisiä, saattoi olla jopa ihan ensimmäinen, joka osti meidän isältä näitä töitä. Ja sillä oli erittäin suuri niin kuin tämmöinen, paitsi tietysti taloudellinen merkitys, sillä oli vaikka ne työt nyt hirveän kalliita siihen aikaan ollut, mutta silloin oli tämmöinen suuri kannustava merkitys, erittäin suuri kannustava merkitys. Ja taas tässä on vieressäni meidän isän omakuva, joka on kaikkein näistä kaikkein tunnetuin näistä omakuvista. Tämä on tämmöinen omakuva lintu kädessä, siinä on tervapääsky, joka löytyi jostain pihalta, niin löytyi kuolleena ja isä otti sen siihen sitten käteensä. Tämä työ taitaa olla Ateneumissa tällä hetkellä tämä oma kuva. Tässä on vasemmalla alhaalla, niin tässä on sieltä Korkeavuoren kadulta meidän olohuoneesta kuvaa. Ja tämä on sikäli aika niin kuin monessakin suhteessa merkityksellinen kuva, mutta tässä oli kuitenkin, meidän isällä oli kauhean tärkeää, että tämä asunto ostettiin Hiiskun sisaruksilta. Uskoisin, että se oli Helka ja Kyllikki Hiisku, jotka sen myivät. Ja heillä oli kolmas sisar, tämä Aune Hiisku, jotka kuuluivat kaikki kolme niin tähän Koskenniemen kirjalliseen piiriin ja olivat hyviä tuttuja Karlo Sarkian kanssa. Ja nyt sanotaan, että tässä huoneessa just missä nämä istuu, että Karlo Sarkia olisi kirjoittanut
tämä Unen kaivo runokokoelmansa. Sarkiahan ei tehnyt kuin 3-4 tämmöistä runokokoelmaa. Ja yksi olisi niistä tehty sitten täällä Hiiskujen tyköön Korkeavuoren kadulla. Ja se oli meidän isän niin kuin semmoinen, että senhän muisti aina mainita. No sitten tässä kuvassa itsessään, niin siinä on 3 Kaukolle kauhean tärkeää henkilöä. Siinä on Eskolan Kalle, istuu meidän isän vieressä vasemmalla. Ja sitten on Kallen vaimo, Eskola Irma. Ja sitten on meidän äiti Anja ja Kauko tietysti tuolla takana. Mutta nämä tärkeät henkilöt ei suinkaan ole Anja ja Irma, vaan ne tärkeät henkilöt on Kalle, jonka kanssa isä oli ensimmäisiä näitä ulkomaanmatkojaan teki. Ja tällä ulkomaanmatkalla he jostain syystä ajautuivat Kallen kanssa tämmöisen turistibussiin, jossa he istuivat siellä takapenkillä ja siellä opas sitten selitti, en tiedä millä kielellä selitti englanniksi, ja kumpikaan näistä herroista ei osannut oikeastaan mitään. Meidän isä oli jonkun sanan ranskaa lukenut ja hiukan ymmärsi ranskaksi, varmaan sitten selitti opaskin. Mutta ne meni sitten, se opas meni sinne mikrofoni kädessä ja kyselemään näiltä, että parlez-vous France? Nämä pyöritti päätään. Do you speak English? Pyöritti päätään. Sprechen Sie Deutsch? Taas pyöriteltiin päätä. Varuski ei mitään. Pojat pyöritti aina vaan päätä, kun ei uskaltanut mitään sitten, kun ei osannut kerta kaikkiaan. Niin sitten se opas kääntyi sinne turistibussin päin ja kuulutti sitten mikrofonin kanssa, että täällä takapenkillä istuu 2 henkilöä, jotka ei puhu mitään kieltä. Ja pojat oli vähän noloi siellä. No juu, se oli sitten ihan sivuseikka. Mutta tämä Kallen kanssa näitä opintomatkoja teki, ja tosiaankaan tärkein henkilö ei ollut Anja, oli pikemminkin semmoinen välttämätön paha, ja sitten Irma ei myöskään ollut tärkeä, mutta 2 muuta tärkeää Kallen lisäksi oli täällä vähän niin kuin piilohenkilöinä. Ja jos katsotaan tuolla meidän isän pään takana, niin siellä on Otto Mäkilän maalaus, ja Otto oli niin kuin hengessä se toinen tärkeä henkilö, itse asiassa taisi olla jopa ensimmäinen, jos se järjestykseen pistää. Ja sitten siinä liuku, tuossa näkyy tuo liukuovikin, mistä mä puhuin aikaisemmin, niin siinä on Picasson Guernica. Picasso oli myöskin hänelle tämmöinen hyvin tärkeä esikuva. Sitten täällä on isän oma kuva taas. Tämä ei ole Korkeavuoren kadulla tehty, vaan se on tehty jo aikaisemmin, 53. Mutta sen sijaan tämä äiti ja lapsi, Anja ja Kari, niin se on tehty kyllä sitten Korkeavuoren kadulla, ja se on aika iso työ. Ja siinä näkyy just tämä Picasson vaikutus, näkyy kyllä. No tässä on sitten kuvia meidän isän toteuttamalta aivan hullulta matkalta. Siis se oli aivan järjetöntä siihen aikaan. Niin lähtee mopedilla kiertämään Eurooppaa yli 7000 kilometriä. Tuommoisella kaiken lisäksi oli suomalainen mopedi, pyrkiämerkkinen. Ja tässä tämä äitin veli oli siellä pyrkiätehtaalla, niin hän hommasi tämmöisen mopedin sitten isälle, jolla hän lähti kiertämään. Tämä oli sikäli kauhean järjetöntä, että tämmöisiä, jos olisi hajonnut tämä mopedi siellä matkassa millä tavalla tahansa, niin mistä Euroopasta ei olisi saanut varaosia siihen. Tämä oli niin harvinainen, että yleensäkin näitä pyrkiämopedeja oli hyvin vähän. Ja hän lähti semmoisen kanssa kiertämään Eurooppaa sitten. Siihen aikaan ei mitään puhelimia eikä muita tämmöisiä turvallisuustekijöitä ei ollut. Elikkä siellä sitten oli vähän oman onnensa seppä, mutta voi sanoa tässä kohtaa, että hullulla on hullun tuuri ja hän selvisi siitä matkassa suhteellisen hyvin. Kuitenkin heti lähdössä, niin kun hän oli päässyt Hollantiin, niin Hollannissa se mopedi varastettiin. Ja siinäkin kyllä tämä osoittaa tämä varkaus niin kuin varkalta niin kuin erittäin suurta tyhmyyttä. Jos katsotaan tuota kuvaa tuossa. Tämä on ilmeisesti Alpeilta otettu tämä kuva. Niin tässä mopedissa oli ensinnäkin SF-kilpi ja sitten suomalaiset rekisterit. Eli tämmöisiä mopedeita Suomen ulkopuolelle Euroopassa ei ollut varmaan, kun tämä oli ainoa. Näitä ei yleensä mun käsittääkseni ulkomailla viety ollenkaan näitä pyrkijöitä. Ja niinpä tämä mopedi saatiinkin hyvin nopeasti takaisin. Et siinä mielessä se oli hyvä ja kaiken lisäksi ne oli hyvä varaa sikäli, että se ei ollut rikkonut sitä millään tavalla. No tässä nähdään myöskin tässä samassa kuvassa nähdään
näitä varusteita, että ne oli hyvin alkeelliset. Meidän isä nukkui monta yötä, niin hän nukkui ihan tien varrella, ihan tämmöisen muovipressujen alla ja sitten makuupussissa. Tai itse asiassa se muovipressu taisi olla niin kuin maata vasten, että se pysyi kuivana ja sitten makuupussi ihan tien vieressä. Että kyllä se, siinäkin omat riskinsä oli, koska tavarat oli kaikki siinä, niin ne olisi ollut ihan niin kuin tarjottimella, jos joku olisi halunnut ne viedä. Mutta kaiken kaikkiaan se meni ihan hyvin. Sitten tässä on pari semmoista, tai oikeastaan yksi semmoinen hassu tilanne, että tämmöinen moperihan ei kulkenut kuin 40 kilometriä tunnissa. Ja Saksassa oli jotain, ne ei ollut autobaanin töitä, vaan siellä oli jotain teitä, jossa oli 60 kilometrin tämmöinen nopeusrajoitus. Eli jos kulki alle 60, niin sinne ei päässyt ollenkaan. Ja sitä varten niin tämä pyrkijän tehtaalla vaihdettiin rattaa tähän mopediin, niin että se just ja just kulki 60. Ja meidän isä kävikin Saksassa niin, että poliisit pysäytti hänet ja kielsi, että mopedilla ei saa ajaa siellä, kun mopedit ei kulje niin kovin. Mutta hän selitti tilanteen huonolla, mä en tiedä miten on selittänyt, kun hän ei puhu saksaa yhtään, muutama sana ranskaa siihen aikaan puhu, mutta ei saksaa. Ja sai kuitenkin selitetty, että tämä kulkee 60 ja ne ei uskonut ne poliisit ja ne teki semmoisen testin, että toinen poliisi meni ajaamaan sitä ja toinen poliisiauto laitettiin peräisin ja katsottiin mittaisesta ja oli niin hyvä tuuri, että sillä kohtaa oli semmoinen lievä alamäki. Tai se oli niin kuin alaspäin viettävä tie ja just tämä mopedi saavutti sen 60 kilometrin nopeuden, jotain meidän isä sai käyttää kuitenkin näitä suhteellisen suoria teitä, että hän ei tarvinnut kierrellä pikkuteille. Siinä kävi hyvä tuuri. No sitten oli vielä puhetta, että meidän isä ottaisi näitä valokuvia matkalta, jotta niitä voitaisiin käyttää tähän pyrkijän mainoksena. Ja hän vei niitä sitten, mopedin vei Eiffel-torni eteen ja Pisan kaltevan torni eteen ja sinne ja tänne moneen paikkaan ja otti tämmöisen kuvan. Ja meidän isä sanoi aina mulle, kuule Kari, että niitä ei voinut sen tähden käyttää näitä mainoskuvia, että kukaan ei olisi uskonut, että tuo mopedilla on ajettu niin paljon, kun se on niin hyvässä kunnossa. Totuus tietysti oli, että ne kuvat oli niin huonolaatuisia, että ei niitä voinut minnekään mainoksen käyttää. Että tässä ne on suhteellisen suuri, mutta ne oli ihan pikkusin ne kuvat. Ne oli tuommoisia pinnakkaiskopioita, niin olisiko ne ollut sitten joku 6x7 tai 6x9 tämmöisiä pinnakkaiskopioita. Sitten aika yllättävää oli, että kun meidän isä oli kuollut ja hänen autonsa tuli mulle, niin kun mä siivosin sitä auton, niin sieltä löytyi tuommoinen apina, jonka nimeksi hän oli antanut api. Ja se oli hänellä näillä kaikilla. Hän teki hirveän paljon näitä opintomatkoja ja tämmöisiä työskentelymatkoja ympäri Eurooppaa. Niin tämä api oli aina hänellä mukana. Siis aina. Ja sen tähden se on tuossa, niin kuin näkyy, niin se on hirveän kulunut. Sillä ei ole enää mitään karvoja kai. Ja naamaa maalattu tai piirretty uudestaan, mutta se oli aina hänellä mukana, ja se oli myöskin hänellä aina mukana, kun hän ajoi autoa. Hän oli kyllä tietyllä tavalla aika taikauskonen. Eli tämä oli tämä Eurooppa-matka, niin se oli kyllä niinku hurjan pitkä, mutta ei sitä varmaan, että hän ei osannut silloin pelätä mitään niitä vastoin. Siellä hän kävi semmoinen, että kun hän Alpit ylitti, niin siellä kun ajoi sitä Alppien serpentiini ylöspäin, niin siellä ruvesi bensa kiehumaan kuulemma tässä bensaletkus, että se täytyisi aina jäähdyttää vähän väliin, kun sinne tuli ilmaan sinne, niin se sammui. Ja samaa alas tulleessa, niin jarrut oli hirveän kovilla, mutta et kaikki meni loppujen lopuksi suhteellisen hyvin. Sitten samaan aikaan, kun me asuttiin siellä Korkeavuoren kaduun, niin me vuokrattiin tämmöinen Erkki Reiniltä, Koivusaaresta, Rymättylästä, niin vuokrattiin tämmöinen kesäasunto. Ja tämä Erkki oli, hän oli kerta kaikkiaan semmoinen supermukava mies, että ja kiltti, hän ei ollut naimisissa koskaan ja hän kuolikin aika nuorena, hän kuoli sydäntautiin, mutta hän niin kuin luovutti tämän heidän päärakennuksen, joka ei sekään nyt tietenkään kauhean suuri ollut, kun tämmöinen vanhan kalastajan tila oli. Ja muutti itse semmoisen aivan pienen saunakamariin, joku 2,5x3 metriä saunakamari. Hän asui kaiket kesät siellä sitten ja me saatiin asua sitten siinä päätalossa. Ja sitten tässä ylimmäisessä kuvassa
vasemmalla, niin siinä on tämä, mikä toimii meidän isä ateljeena. Se oli joku tämmöinen, siinä oli varmaan jotain heiniä kuivattu tai mitä, kun siellä oli heini lattialla, näkyy tuosta alimmaisesta kuvasta. Ja meidän isän työt oli erittäin villejä silloin 60-luvun työt, ja kaiken villeimmät tehtiin just täällä Reini Erkin vajassa. Ja hän käytti hyvin paljon puhalluslampua siellä, niin kuin tästä yhdestä työstä näkyy, niin sen nimi on Poltettu kangas, ja se on poltettu puhalluslampulla. Samaten hän poltti tämmöistä tervaa hyvin paljon, niin että sai sen valumaan, ja sitten kun se valuu, niin palo samassa, terva syttyy niin helposti, ja sitä varten hänellä oli tuommoinen sprinkler-järjestelmä, joka näkyy tuossa vasemmalla alhaalla, tuo ämpäri tuossa edessä. Mitään muuta ei ollut kuin ämpärillinen vettä, että jos se olisi kunnolla sitten nyt palaamaan, niin olisi käynyt aika huonosti. No sitten täällä on näitä muutamia töitä, mä otin tänne niin kuin mallikset. Siinä on pahvileikatut kasvot ja sitten tuommoinen silityslauta, jossa on kasvot päällä. Ja näistä on aika monet työt ateneumisia, ne on yleensä museoissa jossain, mä oikein tarkkaan tiedä mistä. No tässä on sitten vielä näitä töitä, joita on siellä Reini Erkin vajassa tehty. Siellä on lampaan karvaa on tuossa ylemmässä, vasemmalla ylhäällä, niin siinä on lampaan karvaa käytetty. Oikealla ylhäällä on taas poltettu ja valutettu. Siinä on varmaan tervaa ja mitä kaikkea siinä on. Siinä keskellä on taas meidän isän yksi muotokuva. Se on tussilla tehty ja se on himmennetty tämmöiseksi. Se on kyllä ihan paperilla ja se on ihan mustavalkoinen. Että se on, mutta se on niin kuin se sopeutuu paremmin tuohon. Sitten on tuommoinen 4 lautaa on tuossa oikealla alhaalla oleva työ, joka on aika jännä. Se on jotain vanhoja lautoja kasattu siihen ja niiden päälle tehty. Ja sitten on tämmöinen, tämä on aika suuri tämä vasemmalla alhaalla oleva työ. Se on ja non. Se on kovalevylle tehty. Se on kovalevyn kokoinen työ. Ja se on myöskin Ristovaaro aikana ostanut. Että kyllä hän on... Kun ajattelee, että se on 60-luvulla Suomessa tehty ja se on ton näköinen, niin hänellä on ollut jonkunnäköinen vaisto sitten jo, koska yleensä ne ei ollut tämmöisiä 60-luvulla työt täällä. Sitten näitä töitä oli näytillä, niin niitä oli Jorma Savolaisen silloin Galleria Binksissä Helsingissä. Ja nämä työt oli esillä hiukan ennen kuin tänne Suomeen tuli näitä ARS-näyttelyitä. Ja tämä meidän isän näyttely on kanssa samaan aikaan oli auki nämä ARS-näyttelyt, ja ei hänen tarvinnut kyllä siinä suhteessa hävetä ollenkaan tätä omia töitään, että ne oli myöskin niin moderneja, vaikka nämä ARS-näyttelyn työt tuli pääasiassa ulkomailta. Korkeavuoden kadun jälkeen me muutettiin vuonna 1963 sitten tämmöiseen vähän modernimpaan asuntoon. Eli me saatiin niinku mukavuudet, meillähän oli ollut vessat ja kaikki, niin ne oli ollut sitten pihan perällä, että ei siellä ollut tämmöisiä. Niin täällä oli sitten jo nämä kaikki nykyajan mukavuudet ja muutettiin tämmöisen niin sanottuun pähkinätaloon Kärsämäentiellä. Ja siinä mielessä perheen kannalta tämä oli ihan mukava, mutta isän kannalta tämä oli menoa huonompaa päin, koska täällä oli hirveän huono tämä ateljetila. Se oli kauhean matala, se oli isompi mitä Korkeavuoren kadulla. Mutta jostain syystä se oli musta kolkko ja sitten se ei ollut niin valoisa kuin toi Korkeavuoren kadun ateljee. Ja mun mielestäni täällä ei syntynyt niin kauhean paljon semmoisia merkittäviä töitä. Joitakin kylläkin, muun muassa nämä, mitkä tässä vieressä on, niin nämä on, siinä on tämä muisto 64 ja runoilijamonumentti 66, niin nämä on siellä tehty ja on tietysti muitakin, mutta ei niin kauhean paljon. Täältä hän teki hirveän paljon näitä opintomatkoja ja työskentelymatkoja Eurooppaa ja oli muun muassa ensimmäisenä suomalaisena kutsuttuna asumaan tämmöisen Pariisin International de Artsin vuonna 1965. Ja sitten hän opiskeli tämmöisessä kauhean vaikeassa sanassa, joka tässä alareunassa on, että en yritä edes lausua sitä ollenkaan, mutta hän opiskeli siellä sitten samanaikaisesti. Se, mikä oli tärkeää näissä opintomatkoissa, hän teki niitä todella paljon. Että niitä oli jo Korkeavuoren kadun aikana ja
ja niitä oli sitten myöskin tämän jälkeen, myöskin sitten kun oltiin muutettu täältä pois, mutta tänä aikana varsinkin Kärsämäen tie, niin hän oli aina jossain matkalla. Ja näillä matkoilla hän tutustui sitten ulkolaisiin taiteilijoihin henkilökohtaisesti, että muun muassa Tingo Elia Niki de Saint-Falliin hän tutustui täällä työskennellessään, niin se oli, ne oli aika rikkaita. Siellä oli paljon muitakin taiteilijoita, mutta nämä nyt ainakin. Ja ne oli meidän isälle kauhean tärkeitä. No, tässä on semmoinen, taas voidaan ottaa semmoinen pikku anekdootti tähän, että meidän isä oli taas jollain opintomatkalla Pariisissa. Hän oli siellä vähän pitempään, eli lähtenyt sitten jo syksyllä ja tarkoitus tulla vuodenvaihteen jälkeen takaisin. Niin mä ajoin kolari siinä syksyllä, 65. Ja moottoripyörällä ja jouduin sairaalaan ja sairastinkin sitä puolisen vuotta siinä. Ja tämän kolarin jälkeen, niin silloin ei mitään matkapuhelimia tosiaankaan ollut, eikä voinut soittaakaan meidän isällä oikeastaan minnekään, niissä asunnossa mitään puhelimia yleensä ollut. Niin meidän äiti lähetti sähkösanomaan isälle, että Kari Kolarissa jalka poikki. Seuraavana aamuna tuli sähkösanoma takaisin, onko irti poikki, ei mitään muuta. Ja kun meidän äiti sähkötti takaisin, että ei ole irti poikki, niin tuli sähkö sanomaan, että hyvä, palaan ensi keväänä. Ja se oli sillä selvä, tämä homma. Tämä oli muuten hauska tämä talo, tämä Kärsämäentien talot, niin siellä oli aivan käsittämätön tämä lämmityssysteemi. Siellä oli öljykamina, jotka siihen aikaan oli hyvin yleisiä. Mutta sitten siellä oli se öljykamina vieressä seinässä, oli ihan tuommoinen niin kuin vesikraana, tavallinen vesikraana. Ja siitä, kun sen kraana avasi, niin sieltä tuli öljy, lämmitysöljy ihan. Ja siihen pistettiin sitten tämmöinen kastelukannu sen kraana alle ja laskettiin se täyteen. Ja sitten sillä kastelukannulla tai tämmöisellä öljykannulla, niin se siirrettiin, kaadettiin sinne kaminaan se. Ja siellä muistaakseni jollain jäi se kerran auki jostain syystä. Siellä asui tämmöistä muun muassa Antti Pajari, joka oli tämmöinen Speedway-ajaja, niin hän asui siellä, en muista oliko se Antti Pajari vai oliko se joku muu, mutta jäi tuommoinen hana auki ja sitä öljy valui sitten lattialla tietysti, kun ei se tuli yli siitä kannusta ja muuta, niin se oli hirveän vaarallista. Ja sen jälkeen siihen tehtiinkin semmoinen, että se putki vedettiin suoraan sinne kaminaan, jolloin se oli vähän turvallinen, mutta mä luulen, että se ei ollut se suurin syy, vaan suurin syy oli se, että kun se oli, se öljy tuli sit hanasta ja se kuului niin kuin vuokraa, niin aina kun oli ilta, niin ihmiset kiikutti öljykannuja sieltä, niin sinne meni mökkilämmitykseen ja traktoreihin ja minne sitä meni. Ja se vieti aina illalla, kun oli vähän pimiä, ettei olisi nähnyt, että ihmiset olisi ollut niin kuin katkeria suuttuneet siitä, että varastettiin taloyhtiön öljy. Mutta voi olla, että tämä oli se varsinainen syy, että se korjattiin tämä asia. Kärsämäentien jälkeen sitten isälle tuli mahdollisuus vuokrata Saramäestä, tämmöinen Saramäen vanha kansakoulu. Ja se oli oikeastaan hänellä, sen tähden mä laittanut tuohon tuommoisen hänen työnsä, joka on mahdollisimman juhlallinen. Ja se on vähän niin kuin rumelunkio, että se on vähän niin kuin liiankin korea. Mutta se ei tunne, mikä meidän isällä oli, kun hän muutti tänne, niin se toi työ kuvaa sitä ihan hyvin, että se oli kyllä todellista juhlaa. Ja se oli semmoinen ensimmäinen oikein kunnollinen atelje, iso atelje, ja se oli sen koulun luokka. Ja sen lisäksi tässä koulussa oli pieni opettaja-asuntola, jossa sitten oli kaksi huonetta ja keittiö. Että niihin mahtui sitten perhe, ja sieltä saatiin pieni olohuone ja tämmöinen pieni toinen huone sitten, että siellä voisi perhe olla. Ja tämä on sikäli aika metka, että kun hän pääsi tämmöisen valtavan iso ateljeen, kyllähän siellä isoja töitä teki aika paljonkin, mutta siellä alkoi tämmöinen aivan niin kuin intohimoinen piirtäminen, pakkomielteinen piirtämisen kausi. Eli hän ei voinut olla piirtämät, ei kerta kaikkiaan, että se päivät täyttyi siitä piirtämisestä. Ja sitä on kaikki paikat täynnä, sitä hänen piirtämistään. Että hän piirsi siellä todella paljon.
No tässä on semmoinen, tähän kohtaan voisi sanoa semmoisen taas pikkujutun, kun meidän isä oli, hän oli semmoinen hirveä optimisti, päinvastoin mä olen taas hirveä pessimisti, että periaatteessa me oltiin ihan normaali perhe, mutta hän oli semmoinen optimisti, että kun tähän Saramäen lähelle, tämä oli myöhemmin sitten jo 2000-luvulla, niin siihen suunniteltiin tämmöinen jäteasema, joka tämmöisiä kaiken näköisiä jätteitä käsittelee. Ja se tuli siihen aika lähelle, siihen meidän isän. Mä sanoin, että voi pahuus viekö, että tuohon nyt täytyisi tommonen tulla. Ja meidän isä, kun se oli optimisti, niin hän sanoi, että oli sentään hyvä tuuri, että tuli tuommoinen jäteasema tuohon. Hän sanoi, että olisi jo voinut tulla jopa kerrostaloon, että kyllä nyt kävi hyvin. Eli hän käänsi asiat aina niin kuin itselleen tällä tavalla eduksi. Tässä on muutama kuva sieltä Saramäestä. Ensinnäkin niin tässä näkyy, että kyllähän suuriakin töitä teki oikealla alhaalla. Niin siinä oli. Ja sitten toi oikealla ylhäällä oleva kuva, niin sen mä olen ottanut siihen. Se on aika moderni. Sekin on, ei se ole noin iso kuin toi alimainen, mutta ei se ihan pienikään. Mutta sitten tämä meidän olohuoneen kuva. Niin tässä nähdään, kummosta siellä oli siellä asunnon puolella. Tämä on otettu nyt tämmöisellä kalasilmän laajakulmaobjektiiville, että tämä on vähän niin kuin liioittelee. Se oli aika pieni huone, ei se ollenkaan ollut näin suuri kuin tässä näyttää. Mutta se sisustus oli tämmöistä. Se täytyisi olla sitten kaikki niin kuin tyyliin sopivaa, että siellä oli pöytä, jonka vieressä oli kauhean vaikea istua, kun siinä pöydän alla oli kauhean laatikot, että jalkoja ei saanut sinne ollenkaan pöydän alle. Ja tuolit oli vanhat ja kauniit, mutta kauhean epämukavat. Että aina kun vieraitakin oli, niin kyllä se semmoista tuskaa oli tuossa istua ja kahvia juoda sitten. Mutta kaunista oli, että se oli hänen mielestään se kaikkein tärkein. Sitten toinen, tämä puukoulu, joka oli hirsikoulu, oli kauhean tulearka. Ja sitten tässä huoneen vasemmalla puolella hän teki itse tämmöisiä erilaisia valaisimia. Niin tässäkin on tämmöisen, se joku pirta tai mikä se on, ja taustalla juustomuottei siellä, niin hän laittoi sinne sen pirran taakse niin paperi ja sinne ison tuommoisen sähkölampun, joka kuumeni aina niin paljon, että se paperi tuli aina mustaksi ja käry siellä. Ja sitten kun sit rupesi käry tulemaan ja vähän sauhu tulemaan, niin sitten hän vaihtoi aina sen paperin. Ja mä sanoin, että tällä helkutti tuommoista pireä, että sä poltat koko huushollin täällä. Niin hän sanoi, että ei, että kyllähän aina se sitten vaihtaa. Ja hyvällä tuurilla se sitten meni, että ei se vielä se koulu siellä pystyisi on, mutta kyllä se semmoista, no hyvällä tuurilla sanotaan niin. Tässä on, sitten voitaisiin vähän katsoa vähän minkälaisia niin kuin tavallaan, ehkä teema on väärä sana, mutta hänellä oli muutama semmoinen, mitä hän toisti aina näitä piirustustapoja ja miksei maalauskin, mutta lähinnä piirustustapoja. Ja tässä on muutama esimerkki, niin sitten ensimmäisenä tässä on esimerkkinä tämmöinen, että hän teki niin kuin samaan työhön variaatioita vaikka kuinka paljon siihen yhteen työhön. Eli vasemmalla ylhäällä niin tässä on tämmöinen joulukorttiteema, hän teki tämän tapaisin joulukortteja, jotka kaikki oli erilaisia. Ja sitten hän yhdisti ne tuohon yhteen työhön, jolloin siitä saatiin aika kiva näköinen. Alla on samanlainen, siinä on tämmöisiä muunnelmia, siinä on idea päitä on tuon työn nimi. Ja sitten kaikkein, niin kuin musta kaikkein hienoimpana näistä kolmesta esimerkistä on toi 91 muunnelmaa kasvoista. Niin se on siellä piirretty myöskin Saramäessä. Ja jos katsotaan, niin se on niin kuin vähän tylsästikin laitettu noi rivit ihan suoraksi. Eli se on vähän niin kuin, voisi olla kauhean kuiva toi työ. Mutta se on kummaksi, kun sitä katsoo tätä työtä kokonaisuutta, se ei häiritse yhtään. Ja jos ruvetaan katsoa noita päitä siinä, ne on kaikki erilaisia. Hyvin erilaisia, ja ne on niin kuin yksittäisiä töitä. Et mä sitä olen aina sanonutkin, että tuommoinen työ ostaa kannattaa ja leikata se palasiksi ja kehystää jokainen noista piirustuksista, niin siitä saa hyvän hinnan, kun se myy. Mutta tämä oli yksi tapa hänen tehdä töitä. Toinen tämmöisistä perustavoista oli tämmöiset kirjat. Tämä puutorilla oli aikanaan Turussa, niin
tämä puutori oli semmoinen, että siellä myytiin vanha tavara ja siellä oli paljon tämmöisiä valokuva-albumeja, vanhoja valokuva-albumeja, joista hän otti nämä kuvat pois ja täytti ne omilla kuvillaan. Että nämä on aika pieniä nämä, ne oli yleensä semmoinen 6x9 oli ne valokuvat, jotka siihen aikaan jostain syystä ne oli tämmöisiä negatiivin kokoisia tai oli ne vähän suurempi kuin 6x, mutta joka tapauksessa niin pieniä. Ja näitähän täytti sitten nämä albumit hän täytti tämmöisillä kuvilla ja näitä kirjoja on tehty useampi, mutta tämä kirja muun muassa, niin tämä on Ateneumissa, että se on sinne hankittu. Siinä on niin kuin toinen tapa. Sitten kolmas tämmöinen esimerkkitapa on tämmöinen henkilökuvavariaatio, että hän saattoi yhdestä henkilöstä tehdä monta variaatiota. Tässä on tämä Koivusaari Erkki Reini. Todella mukava kaveri. Ja tässä on nämä muotokuvat. Ja jos katsotte näitä, tai muotokuvatko piirrokset hänestä, ei ne mitään muotokuvia. Mutta jos katsotte näitä, niin huomaatte, että ei se ihme, ettei kukaan häneltä muotokuvia tilannut. Että jos ton näköistä tulee, niin eihän tuommoista voi seinälle pistää ja sanoa, että toi on mun kuvani. Mutta merkillistä on, että näitä on paljon näitä Erkin. Tässä on vain 4 otettu, mutta niitä on, se on iso sarja, niin jokaisesta kuvasta on erittäin helppo tunnistaa tuo Erkki Reini. Siinä on joka kuvassa tulee hänen luonteensa, tulee hänen piirteensä, niin joka kuvasta tunnistaa. Tuosta kun katsotte tuon Erkin kasvoi tuossa valokuvassa, niin kyllä ne ihan on niin kuin yksi yhteen näihin isän piirroksiin. Ja tämmöisiä hän teki myöskin paljon, että tämä on niin kuin yksi tapa hänellä tehdä töitä. No tässä on kuva sitten siellä koulun luokasta, ainoasta luokasta, eli Kaukon työhuoneesta. Ja tässä oikealla alhaalla on tämä työhuoneen sepääty, jossa maalaukset tehtiin. Ja täällä syntyi sitten nämä suuret työt. Mutta jos katsotaan tätä, niin hänellä oli aina kaikki seinät täynnä. Niin kuin tässäkin, niin yleensä taiteilijat niin ne haluaa rauhallisen taustan, niin hänellä oli päinvastoin, että kaikki oli... Aina oli ripustettu seinät täyteen ja sitä taustaa vasten hän näitä töitä sitten teki ja se ei häntä häirinnyt millään tavalla. Ilmeisesti päinvastoin, että oli niin kuin tämmöinen hyvä fiilinki, sanotaan näin. Sitten jos mennään tuohon vasemmalla ylhäällä olevan kuvaan, tämä on niin kuin toinen pää siitä luokkahuoneesta, niin siellä oli tämmöinen ei se nyt oleskelutila ollut, mutta kuitenkin tämmöinen tila, missä oli taidekirjoja ja siellä saattoi istua ja kaukaa katsoa näitä maalauksia ja funtsii sitten mitä funtsii siinä. Mutta sielläkin, niin kuin huomaatte, niin kaikki seinät täynnä, kaikki pöydät täynnä, kaikki täynnä ja kaikessa oli aina niin kuin Kaukon kädenjälki näkyy. Ja tämä pöytä, joka on tässä edessä ihan alhaalla vasemmalla, niin siinä syntyi nämä piirustukset, että ne jokseenkin kaikki syntyi siinä, että siinähän piirsi aina ja meni sinne milloin tahansa, niin aina se mies oli piirtämässä. Että se oli hänelle niin kuin kauhean tärkeää. Mutta tältäkin hän teki myöskin näitä opintomatkoja ja muun muassa 1974 hän työskenteli Amsterdamin Stedelijk-museossa, sen museon ateljeessa. Hän oli siellä kutsuttuna, museo kutsui hänet 3 eri kertaa sinne ja hän 3 eri kertaa työskenteli siellä. Ja tapasi taas näitä taiteilijoita niin kuin Pariisissakin, niin täällä hän tapasi muun muassa Luseberin, joka oli tämä Kobra-ryhmän jäsen. Ja sitten Kriston, joka pisti näitä rannikkoja ja siltoja pakettiin muovin alle. Ja tämä Lusebert muun muassa ehdotti meidän isälle tämmöistä teosvaihtoa. Ja se teosvaihto sitten on toteutunutkin, että he vaihtoivat jotain piirustuksia siellä sitten, tai mitä vaihtoivatkin. Se Luseberin työ on ilmeisesti tuolla meillä vielä tuolla laatikossa. Mutta joka tapauksessa nämä oli hyvin tärkeitä kontakteja, mitä sieltä tuli. Mutta se, mitä tässä on niin kuin myöskin näissä työmatkoissa, niin yhden tämmöisen matkan aikana, mä nyt en muista mikä se vuosi tarkkaan sanottuna oli, mutta ne oli näitä Amsterdamin matkoja, kun hän siellä Amsterdamissa oli töissä, niin äiti oli yksi siellä Saramäessä, mä asuin sitten jo muualla,
niin sinne murtauduttiin. Oli keittiöikkuna rikki, kun äiti tuli linja-autolla kaupungista, ja hän ei tietenkään uskaltanut sisälle mennä, koska ikkuna oli rikki. Ja hän sitten niin kuin sai soitettua, en tiedä mistä soitti naapurista, mistä soitti, ja soitti, että ei hän uskalla mennä sisälle, tuu tänne, ja hän oli soittanut poliisit sinne. Ja mä menin katsomaan sinne, niin sieltä oli sitten loppujen lopuksi aika siisti varas, että se oli mennyt sitten keittiön pöydän yli ikkunasta sisään, ja ei ollut rikkonut oikeastaan mitään. Kaikki kulta, meidän äitin pienet kultakorut, ei nyt paljon ollut, ne oli viety, ja käteinen raha oli löydetty, se oli semmoisessa pienessä lippaassa, ne oli löydetty. Sitten oli, jotta alkoholijuomia ja kaljoja jääkaapista, ne oli kaikki viety, ja jotta meidän isän vaateita oli myöskin kaapista viety. Mutta se, mikä oli meidän isällä kauhean katkeraa, kun hän kuuli tästä murtautumisesta, niin hän oli aivan kärmeissä ja katkera siitä, että yhtään taulu ei ollut varastettu. Että hän olisi ollut ikionnellinen, jos olisi pari taulu lähtenyt mukaan, mutta niitä ei lähtenyt ja se otti häntä voimille. Sitten tässä on alhaalla tässä luokka vasemman puolen luokkakuva alapuolella on tämmöinen viinirypäleen kuva. Ja se oli meidän isällä tärkeä. Se oli niin, niin tärkeä, että se ajo välillä joskus jopa piirtämisen ohi. Se oli koko seinä, se oli koko tämä koulun seinä, etelänpuoleinen seinä, täynnä tätä viinirypäleet. Ja siitä tuli joka vuosi valtava määrä näitä viinirypäleet. Tuommoinen iso pyykkikorillinen, kun aikana oli pyykkikori, se tuli ihan täyteen. Ja joskus hän sitten viiniä teki, joskus me saatiin siitä, että saatiin viiniä tehty. Mutta useimmiten niin linnut hoiteli sen, kun hän ei peittänyt, niin linnut söi ne. Ja ihan hyvä niin, koska kyllä nekin sen sitten tarvittavat. Hän muuten tykkäsi eläimistä ihan hirveän paljon. Hän oli tämmöinen hyvin eläinrakas. Ja sitten voisi kertoa yhden jutun semmoisen, kun meidän isä tiesi, että mä en hyväksy sitä, että käärmeitä ja mitään muutakaan eläintä ei saa tappaa. Et kaikki eläimet on niin kuin... Ne on siinä mielessä pyhiä, että niitä täytyy kohdella kunnolla. Ja hän oli mennyt hakemaan yksi aamu taas niin sanomalehteä, pientä polku pitkin sinne tien viereen, ja siinä oli ollut iso kyykärme siinä polulla. Hänellä oli silloin jo kulkeminen vähän vaikeaa, että hänellä oli kävelyköppi. Ja hän oli sillä kävelyköpillä yrittänyt ottaa sen jollain tavalla sen käärmeen siitä, ja hän ajatteli, että hän heittää sen tien toiselle puolelle sinne, että se menisi sinne pois hänen metästä ja häipyisi sinne sitten, mutta se jotenkin luiskahti se käärmesi köpin päältä niin, että se putoski siihen tielle ja huonolla tuurilla, niin tuli iso kuorma-auto, joka ajoi se yli ja se käärme kuoli siihen. Ja meidän isä ei puhunut siitä mulle mitään. Ei hän kertonut, että mä en olisi tiennyt koko tapauksessa mitään, mutta hänen hyvälle ystävälle Jarkko Varkolle hän kertoi tämän tapauksen. Ja sanoi, että Karille ei missään nimessä saa sanoa mitään tästä, että Kari suuttuu. Ja sitten kun meidän isä oli kuollut, niin sitten vasta Jarkko Varkko kertoi tämän tapauksen, että se tuli niin kuin jälkikäteen sitten selväksi. No tässä on sitten näitä pikkuesineitä, mitä hän kaikkeen piirsi. Kaikkeen täytyisi niin kuin koskea. Nämä ei ole niin kuin samassa suhteessa, että siellä on oikein pieniä esineitä. No erillisiä valokuvia kaikki, että ne suhteet on vähän... Mutta kaikki on pieni. Kaikki on todella pieni, että jos siellä ylärivissä katsotaan, niin ne on ihan tuommoisia 4 senttiä suurin piirtein korkeita, 4-5 senttiä korkeinta. Sitten tullaan, hän teki tuommoiset kehykset, hän oli saanut ostanut uuden kulmasahan, niin sitten toinen työ ylärivissä, niin sen nimi on lämpimäisiä uudesta kulmasahasta, ja hän oli äitiltä tehnyt tuommoisen riipuksen, se on niin kuin riipuskorvuksi tehty. Siinä on seuraava kalenterin pidetty. Ja sitten on lusikka. Siinä on ihan puutorilta ostettu lusikka. Seuraavana on tuommoinen Camembert-laatikko, eli juustolaatikko, niin siihen on leikattu. Sitten oli tuommoinen hopea levy, johon hän kaiversi näitä. Saippua, sitten tulee saippua. Tuommoinen, kun saippua pidettiin, tuommoinen saippualaatikko, paperilautanen. Ja sitten toi oli ihan postimerkin, ison postimerkin kokoinen toi seuraava, missä on noin 2 päätä. Se on jäteniumissa tällä hetkellä. Ja sitten on tuommoinen auton sulakkeita myytin tuommoisessa, niin siihenkin täytyisi tehdä. Alarivillä on sitten toisena tuolta, siinä on joku pikkuinen valokuva kehys. Sitten on tuommoinen marmorin pala, johon kaiversi ja no jotain muitakin. Mutta sitten toi on aika hauska toi
sardiinipurkki, johon nuo kasvot tehtiin. Se on sardiinipurkki. Ja sitten oli tuo viimeinen joku kellon kuori, minne laitettiin näitä. Mutta kaikkien kosketti ja kaikessa näkyy aina hänen jälkeen. Sitten tuossa aikaisemmin puhuttiin näistä esikuvista, niin tässä on myöskin kolme työtä, jotka on niinku tavallaan esikuvien mukaan tehty. Ja tämä ensimmäinen kuva, se on nimeltään Cranachin ystävä. Se on Lukas Cranach vanhemman tekemä Agricolasta kuva, ei Mikael Agricolasta, vaan 1500-luvulla elänestä Agricolasta. Ja Lukas Cranachia hän ihaili erittäin, ja eikä turhaa ihaillutkaan, kyllä se ihan totta on, että tosi hyvä. Sitten täällä vasemmalla nämä hollantilaisnaiset, niin niissä on jotakin tätä Rembrandt-vivahdetta, ja Rembrandtia hän ihaili myöskin. Mutta kaikkein eniten hän ihaili tätä keskimmäisen kesähatun esikuvaa. Ja tämän keskimmäisen työn esikuvana oli kaukolehtinen. Että hän sitten kaikkein eniten ihaili. Sen lisäksi näiden kolme lisäksi, niin hän ihaili myöskin, niin hänellä oli niin kuin tärkeä tekijä, oli näistä vanhoista tekijöistä koija. Ja sitten hän aina sanoi, että Hockney on näistä elävistä tekijöistä erittäin hyvä piirtäjä, David Hockney. Sitten tuossa aikaisemmin Erkki Reinin kuoleman jälkeen, se missä me oltiin siellä Koivusaaressa vuokra, meidän isä löysi täältä Kuusisten saarelta, Isokuusisista, niin tämmöisen vanhan mökin, joka on 1700-luvulta. Ja täällä asuu tämmöinen vanha rouva, Agda Selinda Rimmanen, Sanniks sanottiin. Ja hän oli asunut tässä mökissä yksin, niin hänen miehensä oli kuollut aikaisemmin, niin yksin 83-vuotiaaksi asti. Ja 83-vuotiaana hän sitten muutti niin kuin talveksi mantereelle, mutta kesäthän vielä oli täällä. Siellä ei kelirikkoaikaan päässyt minnekään. Ja täällä saarella oli vielä tämän Sannin poislähdön jälkeen oli kaksi muuta tämmöistä ympärivuoden asukasta pienellä saarella, mutta nämä asukkaat oli keskenään jollain tavalla riidoissa, että he ei puhunut koskaan toisilleen, vaikka ympärivuoden olivat siellä, eikä siellä oikeastaan mitään muutakaan tapahtunut, että he ei siinä mielessä ole väleissä. Täällä piti kaikki säilyttää niin kuin alku 1800-luvun kunnossa, että se piti näyttää siltä, niin kuin siellä olisi kaikki ollut niin kuin aika olisi pysähtynyt sinne. Ja meidän isä oli aina niin tarkka, että jos me kerran vieti joku kuppi sinne, joka ei ollut sitten 1800-luvun tyyli, vaan ajateltiin, että tämmöinen on niin kuin kahvikuppina hyvä siellä. Ja ei kelvannut ollenkaan, kun se oli väärän tyylistä. Ja mä huomasin siinä, että keittiössä oli kuitenkin, niin siinä oli kaasuhello. Ja mä sanoin, että voi pahus viekö, että en mä tiennytkään, että 1800-luvulla oli jo kaasuhello. Niin hän suuttui siitä sen verran, että seuraava kertaa, kun me mentiin, niin se oli kätketty verhon taakse. Ja sitten aina, kun sitä käytettiin, niin verho vedettiin pois. Että hän oli niin kuin tämmöisessä kauhean tarkka. No, tässä on vielä kuva sieltä vasemmalla ylhäällä on saarelta kuvaa. Tämä on ihan niin kuin jostain etelästä, mutta tämä on kyllä sieltä Kuusista. Että se on kyllä erittäin kaunis paikka. Se on erittäin kaunis paikka, mutta erittäin epäkäytännöllinen paikka. Että siinä on tämä koko saari. On muutamaa kalliota lukuottamatta, niin pääosin hiekkaa. Se on niin kuin Rymättylän tämmöinen hiekkavarasto. Ja salakuvassa keskellä onkin, että no me jäit ja sitten Kauko on piirtänyt tähän hiekkarannalle näitä kuvia. Niin se teki sen, että kun tämä talo on siellä, se on tästä niin kuin tänne katsojan suuntaan, niin se oli hirmuisen kostea se talo, koska se oli hiekan päällä tavallaan ja se merivesi, niin jotenkin se pääsi se kosteus sinne. Ja mä aina sanoinkin, että kun siellä oli toinen rakennus, että ehkä tonne makupaikat ei liittynyt, mutta ei. Jos Sannikin oli siinä pystynyt olemaan, niin kyllä se heille vältti. Ja meidän äiti siitä aina kärsi, kun hän kärsi kosteasta. Mutta ei sitä saanut millään tavalla. Ei sitä saanut millään tavalla sitten muuttaa. Sitten meidän isä oli aika tarkka. Meillä oli siihen aikaan tuommoinen moottorivene. Ja me mentiin sinne kerran käymään
Ja meillä oli, no silloin meillä oli tanskadokki ja meinattiin mennä maihin, niin meidän isä tuli kovaa vauhtia sieltä ja huusi, että koiri ei saa päästä maihin, koiri ei saa päästä maihin, kun hän pelkäsi, että menee nämä istutukset, mitä hän on laittanut ja sitten, että jos ne niin kuin eläimiä häätä, no emme vapaaksi olisi päästettykään, mutta mä otin sen verran nokkiin, niin että me hypättiin takaisin veneeseen ja lähdettiin menemään ja taisi mennä muutama vuosi ennen kuin seuraavan kerran mentiin, että sen verran oltiin pikkumaisia. Tässä on nyt sitten se, tämä on kuljetettu sinne, jostain hän on ostanut tämmöisen rakennuksen, joka on siirretty sinne, niin tämä oli hänen työhuoneenaan siellä, mutta se oli kyllä niin pimiä, että ei hän siellä hirveästi tehnyt, kyllä hän ihan teki ulkona taivaalla ihan näitä töitä. Sen lisäksi sinne siirrettiin vanha savusauna Rymättylän tien varrelta, ja se on ihan pieni kylläkin, mutta se on oikein savusauna, että siellä on ilmeisesti hyvät löylyt, mä en ole koskaan siellä ollut. Mutta he sitä itse kehuu. Sitten tässä on taas näitä teemoja. Tässä on kaksi teemaa, joista molemmista on kauhean paljon isot sarjat. Tässä on vain muutama otettu. Tämä ylimmäinen on rannalla asteleva nainen. Ja tätä sarjaa on tehty vaikka kuinka paljon. Tässä on muun muassa hiekkapaperille tehty muovailusavestoi hahmoja. Ja sitten niitä on, tuossa on joku viilujen päälle tehty, mahonkiviilun päälle ja kaiken näköisiä muunnelmia siitä. Ja tämä toinen sarja on Kaislojen poimija tai Kaisloja poimiva nainen sarja. Ja niitä on jää vaikka kuin paljon. Tähän mä otin vaan kaksi esimerkkiä. Nämä on isoja. Nämä on aika isoja. Ei kun anteeksi, tämä punainen on pieni, mutta tämä ruskeampi, niin tämä on aika iso työ. Sitten on toi yksi työ tuolla koiran leikkiä niminen, eli koiraksi pukeutunut mieskiusa naista. Se on semmoinen aika kiva työ, se on ihan piirros. Ja ne on vain esimerkkinä täältä kuusisista tehdyistä töistä. Kauko piti pienten gallerianäyttelyjen ja yhteisnäyttelyjen ja ulkomaannäyttelyjen lisäksi tämmöisiä suuria retrospektiivisia näyttelyitä. Erittäin monia, muun muassa Turun taidemuseossa, Väinö Aaltosen museossa, Saara Hildenin museossa, Rovaniemellä, Tikanojan museossa Vaasassa ja Keravalla, monissa näistä useampaan kertaan. Mutta tärkeäksi muodostui tämä viimeinen retrospektiivinen näyttely Väinö Aaltosen museossa. Tämä sen vuoksi, että Anja kuoli 2001, jonka jälkeen Kauko tavallaan vaipui tämmöiseen pikkuseen toivottomuuteen, tai miksi tämä nyt sitten voisi sanoakin, yllätys oli minulle, että Anja oli niin merkittävä hänelle. Ja töitä tuli myöskin Anjan kuoleman jälkeen, mutta kauhean surumielisiä tämmöisiä alakuloisia ja ehkä ihan niin, samaan tahtiin kuin aikaisemmin, mutta sitten tuli tämä Väinö Aaltosen museon näyttely, joka järjestettiin 2008, niin sen valmistelu kesti monta vuotta, useita vuosia, ja siinä valmistelussa niin isä heräsi eloon ihan uudestaan ja uudella tavalla. Ja tämä oli niin kuin semmoinen pelastusrengas, joka hänet pelasti. Tämä näyttely oli mielestäni aika suuri menestys, ja antoi hänelle niin kuin hirmuisesti voimia. Tämän näyttelyn jälkeen sitten alkoikin vähän hiljaisempi kausi. Hän teki koko aikaa töitä, mutta mun mielestäni näiden töiden laatu ei ollut ihan, tai ei ollutkaan sitä, mitä se oli aikaisemmin ollut, ja tahti hidastui monella muullakin tavalla sitten aika runsaasti. Maalla hän kävi vielä Ruusulundissa. Hän kävi 86-vuotiaana siellä vielä yksi veneellä, joka oli niin kuin järjetöntä sikäli, että hänen liikkuminen oli siinä vaiheessa jo aika vaikea ja veneestä poispääsy ja veneeseen pääsy oli käytännössä katsoa aika mahdotonta. Kauko asusteli Saramäessä ihan kuolemaansa asti. Hän oli niin kuin järjenjuoksulta ihan terävä loppuun asti. Liikkuminen oli vaikeaa, mutta hän tuli kuitenkin yksi siellä ihan hyvin toimeen ja sisukkana miehenä niin ei ottanut oikeastaan apua vastaan. Hän kuoli
2012 marraskuun 28. päivä, muutama päivä ennen kuin olisi täyttänyt 87 vuotta. Sitten tähän loppuun voitaisiin ottaa taideväärennösjuttu. Nykyään taideväärennös on itse asiassa aika muotiasiakin, että nämä väärennökset ja muuta, niistähän puhutaan paljon ja paljon tulee väärennösjuttu, niin otetaan nyt meidän kiisästä yksi tämmöinen väärennösjuttu. Hänellä oli 60-luvulla, niin hänellä oli kauhean tärkeä tämä pääsarja, tai yleensä tämmöinen päiden tekeminen. Tässäkin on kolme tämmöistä päätyötä, niin on keskellä tämmöinen poika ikkunassa, siihen on liimattu kaiken näköistä. Nämä on 60-luvun töitä, jotka on tehty siellä Reinierkin vajassa. Tämä reunimainen on ensimmäinen ihminen avaruudessa, juuri Kakarin, ja siihen on muun muassa, mä muistan, mä olin aika katkera, kun mä olin saanut vähistä rahoista, niin pikkupoikana säästetty tuommoisen heittouistin Kelaan, tuommoisen Mitchellin, niin täällä on toisen silmän kohdalla, on meidän isä kaappasi tästä käyttöohjekirjasta, niin varaosa luettelo siitä ja liimas sen tuohon, niin mä olin vähän pahoillani siitä, mutta ehkä se nyt sitten tuli hyvään tarkoitukseen. No joka tapauksessa nämä oli niin kuin tärkeitä nämä väärennökset. Tässähän on, Picassollahan oli näitä väärennösjuttuja, yksi tämmöinen Picasso väärennösjuttuhan oli semmoinen, kun toimittaja meni Picasson työn tai tämmöisen väärennöksen kanssa, siinä oletetun väärennöksen kanssa Picasson tykö ja kysyi, että voisiko mestari katsoa, että onko tämä aito työ. Ja Picasso vilkasi vaan sinne ja sanoi, että selvä väärennös, se on ihan, mitä ihmetteli tämä toimittaja, että kuin se on mahdollista, että hän noin vilkaisulla vaan, että ei edes katsonut sitä, niin kuin hän voi sanoa, että se on väärennetty. Picasso katsoi sitä ja sanoi, että totta kai mä sen tiedän, kun mä olen sen itse tehnyt. No 60-luvulla oli tosiaan tuommoinen pääsarja hänelle kauhean tärkeä. Tämä on taas nyt niitä teemoja, mitä hänellä oli teemoja, niin tässä on tämä pääteema. Pääsarja. Ja siihen liittyviä muita töitä, että pääsarjan nimellä voidaan nyt kutsua tätä. Niin tässä on tämmöisiä pääsarjan töitä, niitä on aika paljon tässä. Ja yksi näistä, kun katsotaan näitä, niin yksi on selvästikin, voi sanoa, aika avuton. Eli alarivistoinen. Eli se on aika avuton, että se nyt näyttäisi ainakin siltä, ettei se nyt ihan kaukon tekemä ole. No tässä on oikealla nyt sitten toi työ, mitä tarkkaillaan, ja sitten mä otin malliksi tuohon vasemmalle, niin siinä on tämmöinen todella surkea väärennös meidän isän piirustuksesta. Poliisit oli sitä tuolla Saramäessä meidän isän näyttämässä tätä ja muutamaa muuta työtä, ja mä menin sattumalta sinne, ja kun mä näin tuon työn siellä, niin mä sanoisin poliisille, että mä en tiennytkään, että meidän isä on noin hyvä piirtämään. No joo. Palataan tähän meidän työhön. Tämä on jo huomattavasti parempi väärennös, mutta ei sekään mikään ihmeellinen ole, mutta tutkitaan sitä vähän tarkemmin. No tässä on tämä oletettu väärennöksen päivämäärä tai päiväys, niin se on signerattu vuodelle 52, joka tuntuu ihan hassulta. Mitä ihmeen järkeä siinä on signerata sinne 50, koska pääsarjahan tuli 60-luvulla. Että jotain hämärää tässä on. No kun tätä tarkemmin tutkittiin, niin lopulta sitten saatiin selville, kuka se väärentäjä oli. No väärentäjä ei suinkaan ollut Kari, vaan väärentäjäksi sitten ilmaantuikin Kauko, joka oli väärentänyt mun 4-vuotiaana tekemään teoksen. Tämä piirustus löytyi vasta Kaukon kuoleman jälkeen, joten en mä päässyt hänelle siitä sanomaan, mutta vähän katkera mä olen vieläkin. Ja voisin sanoa tässä, että mä olen ainoa tekijä Suomessa, jota Kauko Lehtinen on väärentänyt. Lopuksi kiittäisin teitä kaikkia kärsivällisyydestä ja kovasti olen mielissäni kiinnostuksesta, jota Kauko Lehtisen taidetta kohtaan olette osoittaneet. Toivon teille kaikille jatkossakin mukavia ja antoisia hetkiä taiteen parissa.